Yllättävän syvä. Joo. Tää on hyvä. Metri. Kaksi. Siinä on hitsi 3 metriä vettä. Tää on fantastista. Tää on fantastika tää. Tähän me laitetaan iso lahna syötiksi kyllä ehdottomasti. Yhteisön puolella kyselinkin teiltä, että miten tämmönen lahna, että rikaisitko yhdellä vai kahdella koukulla? Taisi enemmistö sanoa, että kahdella. Mutta mä oon luottanut tähän väkäsettämään yksikoukkuseen kolmihaaraan niin hyvin. Mä en tiedä, mikä tää koko nyt sattuisi olemaan. Tää on joku 2/0, 1/0, aika iso kuitenkin. Mä en niinku näe mitään syytä, että miksi ei toimis tämänkin kanssa. Mut katsotaan, jos meillä tulee vaan karkuutuksia, niin tiedetään vähän sitten ensi kertaa ajatellen, että ei toimi. Tässä vaan saada toi tosta reiästä pois, toi kävä. Mene sinne. Varotaan, ettei laiteta liian syvälle. On se liian syvälle laittaa vähän sen emän munaus mun mielestä, minkä tässä voi tehdä. Että ja se hauki kuitenkin. Nimenomaan saalistaa. On niin kuin omalta korkeudeltaan taikka sitten ylös, alhaalta ylös tavallaan, niin kun siellä on silmät kuitenkin yläviistoon. Niin. Se lähtee siitä. Meillä on baitrunneri tuossa kelassa. Tää on mun ainoa avokela. Mutta se on toiminut kyllä varsin hyvin. Itse asiassa tällä setillä on tullut kaikki isoimmat hauet. Nyt. Ai. Nyt on fiilistä. Kippis ja kulaus. Kello on nyt 7:58. Mun vanhat reijät oli jäätynyt umpeen, niin mun piti kairailla uusia, eli kesti hieman pidempään. Mutta mulla on nyt niinku tässä semmonen, sanotaan niinku leveä U-kirjain. Lähetään tuolta 2,5 metrin vedestä. Olisiko tossa mun selän takana olevassa syötissä semmonen 2 metriä. Ja sitten mulla on 2 tuolla syvänteen päällä. Toinen on siinä niinku penkalla ja toinen on sitten siinä syvänteessä. Siinä syvänteessä on joku 5 metriä ainakin, voi olla vähän enemmänkin. Mutta lähtökohtaisesti noin 3 metrin vedessä on. Ja silloin kun on matalempaa, niin sanotaan metri pohjasta suurin piirtein, 1,5 metriä pohjasta. Mutta sitten tuosta syvänteen päällä niin on sillä jään alla. Eli siinä on sitten vähän pidempi väli sit sinne pohjaan, mutta toistaiseksi 0 tärppiä, mutta semmoinen odottavainen fiilis. Mutta tässä kohtaa mä ajattelin, että mä voisin soitella nyt Veksulle. Onkohan se päässyt? Katsotaan, onko se päässyt jo tonne kalastelemaan. Mutta ihana siis raikas vissy. Pilvet pikkuhiljaa tosta puhaltelee pois. Niin Kyllä tää on niin kuin tässä on sitä jotain kevään fiilistä. Tuota löydettiin numerousti. Katsotaan kaiuti.
lota. Kiko sinje un kran luhio. Ei taas tämä. Tämä on tuttu puhelu. Tämä ei voi tarkoittaa kuin vain yhtä asiaa. Onko se kalalla jo? Eikö sun pitänyt tänään mennä? Mitä? En oo. Eikö se ollut puhetta, että tänään kisaillaan? Oliko? No mä oon ainakin jo virittänyt vehkeen tänne ja täällä on pyynnit ja saattaa olla, että jotain on tullutkin. Ei hemmetti, se on. Paljon se kello? 8 tulee ihan just. Oi hytti. Mun pitää heti lähteä. No ei mitään kiirettä. Sä oot saanut kalaa, kun mulle naureskelet. Ei hitto. Joo, ehkä on tullut. No, katsotaan. Mä soittelen sulle. Mä lähden äkkiä kalalle, joo. Joo, palaillaan sitten. No niin. Moi. Moikka. Oi. Joo. Vähän pitää huijata siinä, että jos tulisi vähän kiirettä siellä. No joo. Yleensä on, niin kuin, mä edelleen uskon siihen kello 9-12, että siinä välillä on semmoinen hyvä mahis saada kalaa. Se vähän niin kuin vaihtelee, että yleensä se ihan aikainen aamu ei välttämättä ole paras. Mutta sitten kun aurinko, niin kuin, no, mä uskoisin, että jos se aurinko alkaisi paistaa, tulee valoa tuonne, kalat ehkä vähän aktivoituu paremmin. Tässä on kuitenkin vielä lumipeitä tässä jään päällä. Mutta spekulointia. Mutta tänään ei ainakaan matala paine. Ihan erilainen keli kuin silloin viimeksi, niin siinä mielessä mulla on vahva luottamus tähän, että se kala sieltä löytyy. Jos ei tule niin tärpin tärppiä, niin mä en niin kuin, tavallaan sitten vähän vaikea tehdä mitään. Että, tavallaan, niin kuin, että jos edes tulee vientiä johonkin, kilahtaa jossain, niin sitten tietää, että hei, keskitetään vaikka tohon suuntaan. Mutta, ja silleen, että mikä siinä oli, että mulla on nyt ahventa ja lahna, mulla on niin kuin, tuo... Ekassa on, tuolla on ahven, sitten on lahne, ahven. Elikkä 6 settiä ja periaatteessa niinku 50-50. Mulla on tossa vielä ahvenia pussissa ja sit mulla on yksi lahna. Et se on ihan odotettavissakin, että niihin lahnoihin ei todennäköisesti tuu mitään hirmuvientiä. Mutta sit taas toistaiseksi, jos lahna onkin tulee tarpeen, niin tiedät, että se on iso kala sitten. Mutta näillä eväillä nyt lähdetään tästä odottelemaan, että mitä tapahtuu.
makkara oli aivan huikean rasvanen, mutta maistui hyvältä, kun mä skippasin aamupalankin ihan kokonaan, että pääsen aikaisin tänne. Tosi hyvä tapa laittaa kolme isompaa klapia siihen pohjalle, niin ei tarvii sitten mitään niin kuin peltiämpäriäkään, että pystyy siinä sitten tekemään tulet. Ja ottaa ne sitten mukaan, kun ne ei palaa, kun ne sulaa tuohon vesilätäkköön, niin ottaa ne sitten mukaan, niin ei jää jälkiäkään sitten jäälle. Mutta 5 tuntia tyhjän pyytämistä. Alkaako olla tuttua touhua myös teille katsojille? Veikkaanpa, että alkaa. Kurki. Tässä on joutsenia ja kurkia ollut jatkuvasti. Mä näin sen kurjenkin, kun se tuolta tuli. Ja sitten se laskeutui tuohon kaislikkoon. Niin ai ai ai. Mutta joo, se nyt ei ketään kiinnosta. Tää kalahomma. Mä toivon, että Veksukaan ei olisi saanut mitään, koska tää jotenkin noloa. Tän paikan piti olla huikea. Mulla oli vielä aamulla tosi vahva luottamus. Mä en halua sanoa, että mulla enää olisi vahva luottamus, mutta nolla tärppiä nolla. Se on pyöreä nolla. Sitä lääkärikin ihmettelee välillä, että voiko se olla nolla, mutta nolla se on. Psykologi meina, psykiatri. Ei mitään. Siis uskomatonta, kun mä oon kasvuston laitaa pommittanut ja tässä on semmonen rinne, että se lähtee hyvin sit syvenemään. Mulla on ollut tuossa syvänteessä suoraan ja eri syvyyksiä, että ihan pohjasta sit sinne ihan niinku jään alle. Ja nyt tässä niinku alkaa olla, tässä on hyvä keli täällä sinänsä viihtyy, mutta kun ei ole tapahtumaa, niin 5 tuntia alkaa mulle kyllä riittää tätä tyhjän pyytämistä nyt kun makkarakin on otettu naamariin. Niin mä luulen, että soitellaan Veksulle kohta ja kysellään hänen kuulumisen. Eli minä ainakin rupean tässä pakkailemaan kamoja ja siirtyy muihin hommiin. Mutta kun mulla olisi nyt vielä noita isoja lahnoja, niin ja mä haluaisin tosi kovasti tälle kautta jonkun hauen saada, niin täytyy kyllä jotain nyt kehittää tässä vielä. Että eihän tää niinku, ei tää mahdollistakaan, että muka mitään ei tule. Kun meikäläisen pitäisi olla se suurhauen pyytäjä vielä, niin mä en saa edes pientä haukka, mä en saa mitään. Tässähän mä nöyryytän itteni tässä, tää on tää noloa melkein, mutta no ei siitä, siis kivahan täällä on muutenkin. Joka tapauksessa viimeinen konsti, mitä mä nyt tässä tein, niin mä nostin, se auttaa monesti kun on hiljainen syönti, niin käy vähän nypyttelee niitä. Mä nypyttelin niitä ja nostin kaikki syötit nyt ihan jään alle. Ideana niin kuin se, että ne näkyy tuolta, että jos ne kalat nyt tossa liikkuu, kun alkoi paistaa aurinko, niin ne näkyy sieltä silleen niin kuin tosi hyvin. Niin sit se syönnöksellä oleva hauki tulisi siihen ja veisi sen pois siitä kuleksimasta. Mutta viimeiset minuutit alkaa olla käsillä, että kyllä tässä täytyy kohta ruveta siirtyä muihin hommiin. Mutta katsotaan nyt vielä, pidetään nyt vielä peukut pystyssä, että jos jotain saatais. Mutta kun ei ole niin kuin hipassu, ei ole nuolassukkaan, ettei ole kilissy yhtään, niin vaikeepa siinä sitten, mitäs teet? Laitetaan kaiutin. Onko tullut mitään? Ootko päässyt kalalle? Joo, kalalle on päästy kyllä. Ja on, kalaa on tullut ihan kohtalaisesti. Onko tullut suuri hauki? Joo, just tuli tossa äsken. Eikä tullut. Ei oo tullut kuin siivan pätkiä. Joo. Mites siellä? Onko siellä suurhauvet? Ei, vähän huijasi silloin aamulla, ei oo tullut mitään. Siis täällä ei oo kilissy, ei yhtään, että ei täälläkään kilise, kun mulla ei oo koko kilisyttimiä. Mulla ei oo pippoja mukana. No mitä sä sitten oot käyttänyt? Oksia. Ja kuminauhan pätkiä. Mutta en usko, että siitä on jäänyt kiinni. Voi toimia ihan hyvin.
Nämä toimii ihan hyvin, joo. Siis, jos olisi kalava ottanut, niin ne olisi toiminut kyllä. Mutta toi on mielenkiintoinen. Täytyy pitää mielessä toi, jos käy sama itsellä, että jää kyydistä, niin ihan hyvä varmasti keino. Ei tässä ollut muuta vaihtoehtoa. Mulla olisi mennyt koko reissu uusiksi sitten tuota, mutta ei tosiaan mitään, että ei nykyä. Aivan hiljasta. Korpikki nauraa mulle vaan täällä. Ollaan täällä kurki huutaa tuossa takana, kuuluu se kaikuu, se sen kurjen kajauttelut. Ja päässä vaan niinku humisee, että mitä. En tiedä, tää on ihan uskomatonta. Eikö meidän pitänyt olla hyviä kalastajia? No niin, meidän piti. Ja vielä haukikalastajia nimenomaan. No nimenomaan. Missä ne haukihaasteen kirous. Ei semmosia. Et ikinä usko, mulla on haukihaastepaita tällä hetkellä päällä. Ui, oi, mun piti muuten laittaa, mutta mä unohdin sen. Mä näytän tässä kamerallekin sitä. Mahtuuko päälle? Vielä mahtui päälle, mä oon sen verran laihtunut, että sain tämän nyt viimein päälle. Oi, mutta oi. Mä luulen, että tässä on pieni kirous. Siitä huolimatta. Pitäisikö nyt keksiä jotain? Eihän tästä nyt mitään tule, että kyllähän me nyt oikeasti osataan kalastaa. Kyllä meidän pitäisi näyttää Suomen kansalle, että me osataan niin, tämä homma. Nimenomaan. Tässähän muuten menee. Tässä on maine ihan niin kuin vaakalaudalla. Niin, nyt on maine pelissä. Ihan rehellisesti sanottu. Nyt on maine pelissä. Pitäisikö meidän sitten niin kuin haastaa se hauki? Niin, kyllä. Tämä ei tässä oikein muu auta. Metrikästä. Kyllähän niistä metri. Niistä me ollaan aina puhuttu. Niistä 90 senttisistä me ollaan puhuttu, mutta. Ei, niin olikin. Niistähän me puhuttiin, joo. Mut nytte, kyllä mun mielestä se metrikäs on se, mitä pitäisi lähteä hakemaan. Että lähdetään jonnekin ihan oikeasti hyville paikoille. Eihän tässä nyt niinku muuten mikään auta. Joo, ei. Kyllä meidän on pakko vähän muuttaa tätä suunnitelmaa nyt tässä. Näin on. Muuten me näytetään ihan pelleiltä. Mä rupean kyllä pakkailemaan näitä kamoja tässä, ei mitään tapahdu. Joo, niin mäkin. Mulla on vielä, tiesitkö, syötit meessä, että ootin, että jos tämä puhelu aikana iskisi, niin se olisi aika hieno lopetus, mutta jälleen kerran sitä ei tapahtunut. Joo, ihan samaa ajattelin kanssa, että mutta ei mitään, niin ei turha täällä istua, että lähtee tekemään muita hommia. Niin tehdään. Joo. Lähdetään haastaa se hauki. Kyllä. Jees. Tästä eteenpäin siis. Juuri kova niin, vauhti. Kova vauhtia. Jep. Jees, moikka. Moro. On se piru kyllä, on se kumma juttu. Et mulla on 6 settiä tässä pyynnissä ja sit siellä on ollut veksullakin meiningit. Ja mä tiedän, että sillä on hyvät paikat, kyllä. Että ei se niinku paikasta hänellä ole kiinni. Itellä saattaa olla, kun tää on tuntematon mesta, mutta mä oon nähnyt senkin, että sä meet kalaan paikkaan, mistä sä saat metrihauen. Ja seuraavana päivänä ei tuu tärpin tärppiä. Että on vaan hiljasta koko päivä. Että ei sekään kerro automaattisesti, että onko se paikka hyvä vai huono. Vaikka pari nollareissua sinne tekiskin, että. Mutta, niin kuin mä sanoin, sanattomaksi vetää, en mä pysty tässä nyt oikein sanoa yhtään mitään. Paketoidaan tää video, tää nyt on tämmöstä, tää lähtee ihan jotenkin tuttua linjaa taas, että nollareissu on nollareissun perään. Mutta katsotaan, jos nyt jossain vaiheessa saatais kalaakin sitten kuviin, haukea kuviin. Jännityksellä odotan, että mikä on se tämän vuoden ensimmäinen hauki. Mä toivon, että tulisi joku oikein nätti yksilö, mutta joo. Lahnat mä otan kyllä talteen ehdottomasti, että koitan keksiä vielä jotain tässä, että mihin menisi sitten kalastaa, mutta nyt on suunnitelmat ihan auki ja järvessä odottaa hauki. Mutta siis kuten kuulitte puhelimesta, niin kyllä me nyt Veksun kanssa ruvetaan vähän haukihaastetta funtsimaan, että muista me se metrikäs saatas, että nyt tässä kun lyödään niin kuin kalastajien aivoja yhteen, niin eiköhän me nyt joku ratkaisu keksitä siihen, että mistä me löydettäisiin se hyvä kala. Niin haukihaastetta kohti, ja ei tässä nyt oikein muu auta, niin näillä eväillä sitten eteenpäin.
Mutta joo, mä rupean nyt kuitenkin pakkailemaan kamoja, niin kiitokset kattelusta. Toivottavasti tykkäsit videosta, vaikka nyt olikin tämmönen vähän lattee meininki, mutta mä ainakin nautin täällä. Tää on jotenkin, mikä sen parempaa kuin olla täällä kevät auringossa ja pääsiäinenkin tässä ovella, niin eipä siinä hei. Näkyyllä ensi videon parissa. Se on moro. Käykää kalastamassa. Sanotaan se tähän vielä loppuun. Joo. Ruvetaan pakkailemaan tavaraa. Mä yritän venyttää tätä vaan, että jos sieltä kilahtaisi jostain. Mutta kun hitsi, kun ei kilahda. Ei kilahda. Ihan hiljasta. No, no niin, nyt lopetetaan.